Mä olen valinnut aika yleispätevän aiheen, graafinen suunnittelu nyt, koska se pitää sisällänsä vähän tai paljon, mitä se nyt katsoo. Mutta mä aion nyt esitellä teille mun kokoelman koirakylttejä ympäri maailman, koska mun mielestä se, jos mikään, kuvaa graafista suunnittelun tilaa vuonna 2013 paremmin kuin mikään muu. Tämä on lauttasaarelainen kyltti, jonka ohi mä olen pyörellyt pari kertaa. Ja vuoden graafikkona mä kiinnitän aina huomiota siihen, miten ensinnäkin tämä kyltti kiertää koiran, mutta ei kakkaa, vaikka sen oikeastaan sen pitäisi sehän siis käytännössä kieltää kakan nurmikolla, mutta tässä kielletään koira ja sitten jätetään uloste maahan. Ja sitten mä haluaisin myös, ja sitten toinen asia, että se on ihan eri tavalla pelkistetty tämä uloste kuin koira. Ja se on hyvin kuuma, joka kanssa muuhun aina tekee vaikutuksen. Tämä on toinen, tämä on Adolfin puistossa, joka on Kalliossa. Tässä mun mielestä tapahtuu niin paljon, että tämä ilahduttaa mua tosi paljon. Tämä on sama juttu tietenkin, että laittaa koiran kakka roskikseen. Mutta mun silmiin tässä on koiran ulkoilu, että sitten koira huomaa, hei mitä tuolla tapahtuu? Tuolla jotain laitetaan roskikseen. Mutta musta tuntuu, että se ei edes ole kakka, vaan se voi ihan hyvin olla avikaisen leipomosta avata ikkunaa ja kuumaa pullaa ja sitten täällä on vaan joku ihmeellinen roskis vieressä. Joku ruksi tai jotain olisi vinkkinä vuoden graafikolta. Koiraparkit on hienoja paikka, niitä ei ole liikaa. Mutta kun mä kävelin tästä ohi, niin tämä on mun mielestä ihan selkeä tämän Great Escape-tyyppinen tilanne. Että koira on kaivannut ja sitten huomannut, että ei kun helvetti, tästä voi kävellä pois. Ja sitten se on vaan lampsinut tiehensä. Mutta mä annan kuitenkin pisteet yrityksestä. Tässä ei ole mitään muuta ihmeellistä kuin se, että on Kemiön saarelta, jossa on ainakin 2/3 ruotsinkielisiä. Ja Hundparken tarkoittaa siis koirapuistoa ja koiraparkki tarkoittaa koiraparkkia. Ja mä mietin, että eikö ne huomannut mitään missään vaiheessa, koska tässä on kaksi selkeää taistelevaa. Seinfeldillä on aika hieno tällainen stand-up-komiikka-pala, että se puhuu siitä, että jos ulkoavaruuden ihmiset tarkkailis, mitä maassa tapahtuu, ja sitten ne näkee yhden rodin, kun kävelee ja kakkaa, toinen rotu kykkii perässä ja kerää sen ulosteet, niin se ei olisi ihan selvää, että kuka on se herrarotu ja kuka on se ikään kuin kuka on kenenkin lemmikki. Tämä kyltti mun mielestä kuvastaa aika hyvin sitä. Toi koira ei paljon nöyristele. Tämän kuvan mä otin Moldaviassa ja tämä on vaan niin kuin osoitus siitä, miten Itäblokin maat, ne vieläkin haluaa kieltää kaiken hauskan. Totta kai ei koiria, ei omaa pulloa tähän kahvilaan, mutta just noi aseet. Mä en tiedä, miten sallittua se on käyttää Moldaviassa asetta, mutta näköjään se täytyy kuitenkin erikseen kieltää. Joo, tässä on myös ilahduttava, että ei mennä aina sillä helpommalla, vaan kuvitetaan kunnolla. Tuommoinen oikein rabieksen tahrima koira tuossa oikealla, joka katsoo tosi. Tässä tuntuu, että jos joku koira joskus on syönyt niin kurpan, niin sitten ne pitää demonisoida kaikki. Mutta sitten on kuitenkin, tässä on annettu vähän, että teen näin. Mä tykkään siitä, että ei pelkästään kielletä, vaan annetaan niin rakentavaa ehdotusta. Että kattokaa, rakentakaa sillä taloja, kaatakaa kahden puun latvat, niin kyllä siitä tulee hyvä. Tämä on Porvoosta. Mä ymmärrän, että koska tämä oli koirapuiston vieressä, että tähän kuuluu laittaa koiran jätökset. Mutta eikö teidänkin mielestä sen koiran pitäisi istua tuon päällä, tuon pöntön, että se näyttää ihan potalta? Sitten tässä on niin toinen tapa pelkistää kakkaa, että on 4 tollaista niin pillerin pyörittäjän tekemään tämmöistä täydellistä. Koirakin näyttää paljon tyytyväisemmältä heti, kun se on saanut aikaiseksi jotain tärkeää. Istanbulista, tämä on pahimman näköinen koira, minkä mä nähnyt pitkään aikaan. Nämä on tosi päättäväinen. Tämä on niin kuin koirien portsari. Että se on silleen, yrität sä tulla sisään tai pysäköidä autoa, niin tämä silleen painii sut äkkiä maahan, mutta lyömättä sua, koska se on kiellettyä. Tietenkään mitä ihmeellistä. Totta kai opaskoirat tervetulleet mihin tahansa. Mutta mä rupesin just miettimään, että sokeathan ei tietenkään näe tätä kylttiä. Koirat ei myöskään. Jos ehkä jos se haisee kaniinille, niin ne huomaa sen, mutta muutenhan ne vaan niin kuin tsekkaa. Tämä jää mulle vaan arvotukseksi, että miksi se on siellä, mutta jos joku osaa kieltä, niin ehkä se selviää. Tämä on myös Israelista.
Tämä on tämä infografiikan laji, missä selkeästi, nyt tarvitaan selitys. Onko tämä koira puettu tuohon aamutakkiin siksi, että se on runnellut tuon nalleen, ja sitten selittää, että se oli jo tällainen, kun mä tulin huoneeseen. Mutta tässä tarvittaisiin nyt selkeästi niinku tulkkausapua tai joku Google Translate taas, koska tämä jää mulle ainakin arvoitukseksi. New Yorkista hieno kulmikas koira, 3-jalkainen koira, mutta mä voisin just kuvitella, että joku lapsellisempi ihminen kuin minä näkee myös, tai jotain muuta siinä. Ja voi kuvitella myös, että Hudson River Park joutuu vaihtamaan näitä kylttiä usein, kun ihmiset töhrii tuohon kaiken näköistä. Tämä on Ruotsista. Hundlatrin, jonkinnäköinen koira, WC, I guess. Tässä on oikeastaan mitään muuta kuin tämä muotokieli, joka ei mun mielestä yhtään näytä koiralta, vaan tuommoinen niin kuin kissamainen eläin. Ja sitten on tuommoinen kulmikas mies, jolla on paksu, mutta terävä käsi, joka osoittaa sille, että lähe. Mutta mä en saa sitä niin kuin, se oli melkein silloin parempi se koira, joka istuu sen koko pöntön päällä. Tässä voi niin kuin kuvitella, että ekaksi on lähdetty silleen, por favor, että ei mitään koiria tähän poista, mutta se ei ole toiminut yhtään, niin sitten on, no, että tänne ei todellakaan tuoda koiria. Ja siinä on saatu se sama niin kuin käskevyys tuohon koiran muotokieleen, että se on tämmöinen betonista valettu, mikä on ilahduttavaa. Tämä on Karhupuistosta samalla meiningillä, mutta tässä on jotain muuta. Tuo koira näyttää huolestuneelta. Että se on siellä, että näyttääkö tämä sun mielestä tulehtuneelta. Ja tämä voisi kuvitella, että siinä on päinvastoin omistaja. No, taas se tekee tota, että mennään johonkin muualle. Tanskasta tämä saa vaan jonkunnäköisen laiskuuspalkinnon multa. Että tässä on kuitenkin muovitettu se on niitä tuommoisen kepukkaan. Se on kiva, että se on koirien tasolla, koska koirathan ei ehkä tuosta niin hirveästi saa selvää. Mutta joku pieni symboli tai jotain. Nämä on taas näitä vuodengraafikon vinkkejä, että pitäisi koputtaa ovea, että hei, ootko sä huomannut? Tämä on Ruotsista. Ihan hyvä koira, mutta jostain syystä, jos vaaditaan, että koira on oltava hihnassa, kyllä mä haluaisin nähdä sen hihnan siinä, mutta se on ehkä vaan minä. Se on muuten iloinen kyllä koira. Pidän tuosta niinku muotokielestä. Tämä pilkutushan on kans aidosti kansainvälinen käytäntö. Tämä on Vallilasta. Ei. Koiria sisällä liikkeeseen, kiitos. Mutta tässä on myös bonuksena se, että joka toinen sana on isolla, joka antaa sillä vähän semmoista saksalaista ryhtiä, koska siellähän substantiivit kirjoitetaan isolla kirjaimella, että vauhdilla tapahtuu asioita. Tämä on niin muodoltaan kaunis 3-jalkainen koira. Se seisoo siinä ja se ei saa tulla sisään. Ja vaikka tässä olisikin käynyt niin, että printerin musta on loppunut, punaista väriä ei ollut, niin se toimii täydellisesti ilman. Niin ehkä vaan tämä saa hienouspalkinnon minulta. Tämä on ehkä pelottavin koira, minkä mä oon ikinä nähnyt, koska ne muut on ollut silleen informatiivisia, mutta tämä paholainen, jolla on härän naama, tämä on ehkä pahin, mitä mä ikinä olen nähnyt. Se on tietenkin ilahduttavaa, että näkee, että joku maalaa vielä nyt, kun koko maailmalla on tietokone käytössään. Mä kattelin myös ekaksi, että sillä on pieni simpukka korvakoruna, mutta se taisi olla vaan ruuvi, joten se olisi tehnyt siitä pahemman mun mielestä, että se on paha suustaan ja vielä jotenkin turhamainen koira, joka pitää sut pois se puutarhasta. Tämä näyttää taas tosi ujolta. Tämä ei ainakaan, minusta tuntuu, että tämä koira edes tulisi sisällä kauppaan, vaikka antaisi sillä makkaran, niin se on sillä, että no, por favor, että mä pysyn ulkona. Mutta taas kerran me pidämme siitä, että joku maalaa ja piirtää käsin näinä päivinä. Tämä on Vantaalta. Tämä on oikeastaan mukana siitä, että mä rakastan tätä, tai oikeastaan mä en rakasta tätä typografiaa. Oikeastaan mun tulee sellainen mini-oksennus suuhun, kun mä katson sitä, mutta se on ehkä vaan, mä rupesin miettimään miksi, ja ehkä siksi, että on ehdollistettu johonkin sveitsiläiseen helvetikaan, että sen pitää olla hienoa. Mutta mä pidän tuosta yrityksestä, että siinä on vähän autistisesti yritetty saada samankokoiseksi kaikki kirjaimet, ja
Tämä on varmaan, tämä on eniten 2013 mun mielestä kaikista kylteistä, mitä olen nähnyt tähän asti. Tämä on Karhupuistosta, tämä on ainoa postilaatikko, missä mä oon nähnyt koiran kieltokyltin, ja mä mietin miksi, mutta sitten mä kattelin, että se on todella ruosteista tuosta alhaassa. Että tämä on varmaan jonkinnäköinen hotspot koirille, joten sitä vaaditaan. Koska mä rupesin katsomaan tätä kuvaa sitten vasta tietokoneella uudestaan, että siellä seisoo myös joku tämmöinen ruostinen pakettiauto ilman rekkareita, joka on todennäköisesti myöskin uhrina. Et siinä on varmaan syynsä, en mä tiedä miksi ne ei kaikki sit ole niin suosittuja, mutta tämä varmaan menee vaihtoon vuoden välein todennäköisesti. Mutta kiitos tästä.